Morjesta, mä oon Linnanahteen Aki. Nyt on niin, että mulla ei ole minkäänlaista kädentaitoa itselläni. Ja samaan aikaan tällä meidän tontilla on 3 rakennusta, jotka kaipaa maalia. Etenkin autotalli ja toi pihamökki tuolla. Mä mietin pitkään, että mistä löytyisi semmonen firma, jonka kanssa homma hoituisi sillä lailla, että aikataulut pitää, homma toimii luotettavasti, niin kuin että homma vaan toimii alusta loppuun just niin kuin ollaan puhuttu. Ja nyt on pakko sanoa, että sellainen löytyi. Priimamaalauksen kanssa tämä homma on sujunut todella hienosti. Ei voi mitään muuta kuin hattua nostaa siitä asiakaspalvelusta, tavasta kohdata. Mä en ymmärrä tästä hommasta mitään. Mä en koe itseni naurunalaiseksi, jos mä tulen kysymään tyhmiä kysymyksiä. Asiakaspalvelu on ensiluokkaista. Kaikki hommat hoituu ihan viimeisen päälle. Meillä ei ole Turussa muuta tekemistä kuin tällä hetkellä työtä. Mut tosi hyvää jälkeä, hei. Mä oikein tiedän, että mistä mielikuva mulle tuli, että mitenköhän tää homma menee. Onnistuuko tää silleen, kun ollaan sovittu. Mut ihan jo lähtien tosta alkuduunista, miten huolellista se on alusta asti se tekeminen, niin se on kyllä tehnyt muuhun todella ison vaikutuksen. Ehkä eniten mut on yllättänyt tässä projektissa se, että miten nopeasti tää homma tapahtuu. Nämä jätkät todellakin paiskii hommia ja samaan aikaan tekee ihan viimeisen päälle maalipintaa. Esimerkiksi tää päämökki tässä, niin tää on jo maalattu. Ei mennyt kauan, telineet oli pystyssä. En mä ehtinyt huomata, kun se mökki oli maalattu. Ja hei, työjälki on viimeisen päälle. Onko tää muuten kuivunut jo? Voiko tähän koskea? Kauan teillä muuten meni, kun te maalasitte tän? Maanantaina me pestiin ja aloitettiin ja tiistaina oli valmis, eli olisiko se on vähän paljon päivä. Uskomatonta. Näähän ei ole sattumalta tässä. Noi kundit samalla kun ne tekee hommia hikihatussa, ne pitää jatkuvasti myös paikat siistinä. Mä en edes tiennyt, että se on mahdollista, mutta missään ei maalipisaraa sellaisissa paikoissa, mihin ei kuuluisi. Kun jotakin roipetta tulee tai telineitä pitää siirtää, mitä tahansa, niin kaikki paikat pysyy koko ajan siistinä. Täällä on kiva samaan aikaan itse olla, koska ei tarvitse olla sellaisen niin kuin työmaalla koko ajan. Jaha, alkaako se olla siinä? Se alkaisi olla siinä, joo. Hyvä. Kiitoksia ukoille ihan hemmetin hyvästä duunista. Ei mitään. Tää oli kunnia maalata sun talo. Ootte kovin jätkiä.